Syksyn ja talven tulo tarkoittaa aika pitkälti sitä, että uivat venenäyttelyt alkaa olla nähty ja aika siirtyä sisätiloihin ja hallinäyttelyiden pariin. 2017 mallivuoden venemessujen hallikauden avaa Venexpo Turussa. Alumiinirunkoisten avoveneiden suosio on kasvu näkyy siinä, että markkinoille ui uusia, joskus isojakin kaloja. Yksi semmoisista on kokkolalainen Finnmarine, joka lanseerasi 2016 mallivuodelle aikaisempien Finnmaster- ja Grandezza-veneiden rinnalle alumiinirunkoisten Husky-sarjan. 2017 mallistolle Husky-mallisto laajenee kahdella mallilla, josta toinen on tämä Husky R5. Tämä R5 on 5,4 metriä pitkä ja suunniteltu pääasiassa 70-heppaiselle perämoottorille. Tulee käytännössä semmoiseen veneluokkaan, mikä on Suomessa tällä hetkellä ehkä myynniltään suuri. Merkille pantavaa tässä on varsin väliä tämä takaosan matkustamo, jos ajatellaan niin kuin tässä kokoluokassa tilaa tuntuisi olevan varsin hyvin, eli tähän kuskin ohjaamon penkkien ja peräpenkin väliin jää hyvät jalkatilas, missä mahtuu myös kulkemaan ja pääsee tähän ihan laidalle vaikka kalastustilanteessa. Nämä suimatasot on melko isot ja sieltä johtaa selkeä reitti tänne sisälle veneeseen. Ohjaamon osalta tämä R5 vaikuttaa varsin mallikkaalta. Korkea tuulilasi antanee hyvän viimansuojan, tukeva penkki, ajoasento on ihan mukiin venevää, eli tästä huokuu hyvin se, että tämmöiset suhteellisen pienetkin avoveneet on entistä mukavampia ajaa. Tyypiltäänhän tämä vene on niin kuin tämmöinen hyvin tyypillinen tuplapulpettivene tai bowrideri, eli keulaan pääsee kulkemaan tästä avattavan tuulilasin keskiosaruudun ja pulpettien välioven kautta. Toinen Huskyn uutuus mallivuodelle 2017 on R8S. Tämä R8S perustuu käytännössä samaan runkoon kuin viime vuodelle esitellyt perus R8, mutta muutamia muutoksia on tehty. Vene on tyypitetty entistä tehokkaammalle koneelle, eli maksimikone on nyt Yamaha 350 heppainen V8, mutta sisälläkin on tapahtunut paljon muutoksia, vilkaistaan sinnekin. Tänne sisälle tähän R8S on tuotu lähinnä materiaalilla ihan uudenlaista luksusta verrattuna siihen perusmalli R8. Verhoilun kuosit on toiset. Tämä tämmöinen mustavalkoinen salmiakki kuviotikattu verhoilu on tuttu valmistajan Grandezzoista. Toimii hyvin myös tämmöisessä tyylikkäässä avoveneessä. Turkille on saatu alumiinilevyjen sijaan synteettinen pinnotemateriaali. Jousitetut istuimet on tässä S:ssä vakiona. Ulkoisesti tietysti merkittävin asia on nämä T-toppi. Viime vuosina erilaiset tuplapulpetti- ja bowrider-tyyppiset veneet on entisestään vaan korostuneemmin vakiinnuttaneet paikkansa Suomen suositumpana moottorivenetyyppinä. Sen myötä entistä isompia veneitä tulee tietysti markkinoilla koko ajan, mutta myös siellä pienemmässä päässä. Suvi tuo mallivuodelle 2017 uutuuden, joka ottaa paikkansa markkinoiden pienempänä tuplapulpettiveneenä 4540. Voisi kai todeta, että kovin paljon pienemmäksi tämmöinen tuplapulpettivene ei enää voi mennä, mutta näihin mittasuhteisiin niin tähän Suvi on saatu itse asiassa luotua yllättävänkin onnistuneet tilat. Pulpettien välistä mahtuu vielä kulkemaan, vaikka suhteellisen kapea väli onkin. Mut idea on kuitenkin se, että kaksi suhteellisen isoa pulpettia antaa tähän takaosan matkustumaan kuitenkin paljon paremman suojan kuin vain yksi pulpetti. Ja lisävarusteena tähän väliin saa vielä väliovipressun, mikä parantaa sitä viimansuojaa entisestään. Nämä kuski- ja apukuskin penkkien muotoilulla on saatu tehtyä tuonne takapenkille vähän tilaa, eli kriittinen kohta on monesti toi varvastila, niin nyt kun siellä on tuommoiset poterot saatu muotoiltua sinne varpaille, niin tämmöinen pitkäjalkainenkin ihminen niin mahtuu itse asiassa tähän peräpenkille istumaan. Se on jo saavutus sinänsä. Booster on viime vuosina esitellyt entistä vireempiä ja tehokkaampia versioita Magnumista. Ensin tuli 300 heppanen Super Magnum, sen jälkeen 350 heppanen Magnum M5. Mitä mallivuodelle 2017 tulee, niin siinä kohtaa otetaankin jo vähän isompi loikka ja nimikin vaihtuu. Kyse on Booster Phantomista, 2x350 hevosvoimaa, melkein 10 metrinen iso bowrider. Viimeistään tämän uutuuden jälkeen voi sanoa, että Booster on kulkenut aika pitkän tien siitä, mihin on lähtenyt ja missä nyt ollaan. Tämmöistä lähes 10 metristä bowrideria voi jo rehdisti nimittää aika isoksi avoveneeksi. Ja sitä tämä tosiaan on, kun tilaa on käytössä, voisi sanoa jopa jossain määrin ylenpalttisesti, niin sitä tilaa voidaan käyttää hyväkseen myös vähän eri tavalla. Eli
perästä löytyy tuommoinen uusi ohva, tähän saa pöydänkin tähän perään asetettua. Mutta se mikä on huomioarvosta, niin tämä on aika uniikki toteutus, että on 5 joositettua X-Craftin istuinta niin tässä pääosana matkustamossa. Nämä perimmäiset penkit pystyy kääntämään tästä niin seurusteluasentoon. Katsemenon suuntaan tarvittaessa niin ohjaamossa on kuskilla oma penkki ja kartturilla tuossa tuplapenkit, kaikki siis jousitettuja. Koelauta näyttää aika tuommoiselta lasipainotteiselta. Siellä on 2 16 tuumasta Booster Goo-näyttöä kuskille ja sen lisäksi vielä 10-tuumainen kartturille tuohon kartturin pulpettiin. Veilainen esitteli mallivuodelle 2016 VR5 Bowriderin, miksi oli poikkeuksellisen leveä keulan muotoilu. Mallivuodelle 2017 samaan runkoon perustui tätä keulan leveys hyödynnetään myös Cadicabin versiossa, eli tämmöisessä keulakajutellessa Daycruiserissa. Myös täällä avotilan puolella suurin tilantyntö syntyy varsin reilusta leveydestä. Lisäksi tähän avotilaan on saatu varsin mukavasti eri funktioita. Apukuskin paikka on muutettavissa selkänojan asentoon muuttamalla tommoseksi nojailutasoksi tai aurinkotasoksi. Täältä löytyy kiinteä aurinkotaso. Tästä veneestä on sisäperä- ja moottoriversio ja perämoottoriversio. Tämä messuvene on, niin kuin näkyy, varustettu perämoottorilla. Myös tämä on kiva idea, tämä aurinkotason jatke, missä on päädyssä. Saa avattua, pääsee, muodostuu kulkuväylä, tai sitten tästä saa muodostettua tämmöisen nojattavan tason, tai sitten laskemalla ihan kokonaan alas, niin meillä on mahdollisimman iso aurinkotaso siellä perässä. Tänne mahtuu sitten vähän enempikin tavaraa tarvittaessa tänne konehuoneen puolelle, eli kunnon takaluukku. Päivän ja viikonloppuretkiä ajatellen, niin tästä VR5 kandista löytyy myös pieniä retkimukavuuksia. Esimerkiksi tänne hanskalokeroon on piilotettu vesipiste. Ja tietysti tuo keulakajuutta majoittaa 2 aikuista ja pikkulapsen tarpeen tulleen yön yli ihan mukavasti. Daycruiserissa on nähty ihan vastaavaa liikehdintää, kun menee monen muunkin tyyppisissä veneissä kohti vähän isompia veneitä. Vuodelle 2017 siirein mallistoon tulee 250 Sunsport, joka korvaa aikaisemmat 220-240 Sunsportit. Avotila on laatuvaikutelmaltaan ja mukavuustasoltaan tosi korkealuokkainen. Hieno idea on myös pyöristää tämä sohvan selkänoja ja sohvan muoto tavallaan. Paljon mukavammat istumapaikat syntyy näin, kun se on vähän kulmikas kuin, että se olisi jyrkkä 90 asteen kulma. Myös verhoilun saumat on suorat ja kaikki on tyylikästä, että ihan viimeisen päälle tehty. Katsotaan lisäksi vielä vähän näitä muunneltavuutta, mitä tähän avotilaan liittyy. Keulakajunta on yllättävän tilava, varsinkin korkeudeltaan. Ei uskoisi ensimmäiseksi, kun katsoo aika tommonen tasainen keulakansi, mutta kajutas on kuitenkin hyvin tilaa 2-3 yöllä. Ruotsalainen alumiinimerkki Arronet kuuluu niihin veneisiin, jotka yleensä lasketaan vesille keväällä ensimmäisenä ja nostetaan vedestä syksyllä viimeisenä. 2017 mallivuodelle nähdään yllättävä uutuus. Mallinimi on Surprise, minkä saa näihin hyttiveneisiin. Käydään katsomassa, mikä se yllätys on. Eli se yllätys, mikä tämän mallinimen taustalla on, se, että tämä hyttirakenne on toteutettu vähän normaalista poikkeavalla tavalla. Eli koko hytti on eristetty kumi
kehyksellä. Tän idea on se, että täällä pyritään alentamaan äänitasoa tuolla hytin sisällä ajoissa tietysti, kun rakenteet on jousitettuna tavallaan, että tää hytti tuohon rumpaan.